Tervehdys. Tervetuloa Lapland O-Weekin viidennelle päivälle. Täällä ollaan tutulla lähtöpaikalla, hyvin lähellä sitä kolmospäivän lähtöä ja vanhan ajan pikamatka edessä, 2,8 kilometriä. Aikamoisia korkeuseroja varmaan tiedossa. Lähdetään katsomaan, kuinka tuosta selvitään ja päästään konkkaamaan rinteitä. 2,8 kilometriä ja 12 rastia. Olikin aika miellyttävän näköinen rata. Vähän kyllä kauhulla odottelin, että kuinka jyrkkiä rinteitä siellä tullaan, mutta aika viistämällähän tuossa mennään monessa kohtaa. Lähtöpaikka oli tosiaan aivan samassa kohtaa, missä silloin kolmantena päivänä, ja silloinkin jo totesin, että oli jotenkin epämiellyttävä toi alusta tuossa tuommoista terävää kallion kulmaa, ja tällaiselle polvikuntoutujalle se ei ollut ehkä mikään paras mahdollinen lähtöpaikka. No, tästä nyt kuitenkin lähdin sitten köpötellä liikkeelle, ja siinä lähti pari muutakin suunnista, ja ihan samaan suuntaan. Taisivat olla vaan kyllä eri radoilla sitten. Ainakaan mun mielestä siitä mun karsinasta ei hirveästi porukkaa ollut ehtinyt lähteä vielä, että olin siinä jo hyvissä ajoin ennen 10 odottelemassa, että pääsit lähtemään, kun meillä oli paluureissu sitten käynnistymässä sinne kotia kohti sieltä Levin suunnalta, niin heti tämän jälkeen niin oli kiva päästä saman tien sitten vaan maastoon heti kun vaan mahdollista. Ja näin nyt sitten lähdettiin sitä pikamatkarataa suorittamaan. Ykkösrasti näytti olevan tuommoisen jonkinlaisen rinteessä olevan notkelman takana tuommoinen pieni apukäyrän notkelma. Mä arvelin, että tuolla varmaan jotain kolmannen päivän rasteja on ollut tuolla suunnalla, ja silloin siinä kolmannen päivän videollakin mainitsin alussa, että siinä oli joku toinen suunnistaja, joka oli etsimässä semmoista kuoppaa. Niin mä ajattelin, että onkohan toi nyt sitten se kuopparasti, mikä on tuossa rastiympyrän reunamilla, jonka ohi mä tästä suurin piirtein tuun juoksemaan sitten tuonne ykkösrastille. Ja ajattelin, että mä yritän ehkä tähyillä, jos mä näkisin vaikka sen, että siellä voisi vaikka lippukin olla. No, tässähän nyt oikeastaan reitinvalinta mielessä tärkeää oli se, että pikkasen pitää hivuttautua ylöspäin rinteessä. Ja tämähän nyt on tämmöistä aika laakea piirteessä tämä rinnemuoto tässä kohtaa, ja yritin vaan säilyttää semmoisen suhteellisen hyvän suuntakontrollin ja pikkuhiljaa hivuttautua tuota rinnettä ylöspäin. Kohta nähdään aika hyvin, mä tähyilen vasemmalle ja oikealle, mä yritän havainnoida, että missä kohtaa näkyy tämä notkelmamuoto, jossa sinne olisi tämä pienimuotoinen kuoppa siellä. Vielä sitä ei tässä tuu näkyville. Näyttää, että rinne vähän nousee tuonne eteenpäin, ja tähyilin aika paljon tuonne oikeallekin. Näkyykö siellä, miltä se näyttää se muoto siinä? Ei siinä oikein ollut mitään erityisempää havaittavaa. Ja nyt näyttää siltä, että me pikkuhiljaa lähestytään nyt semmoista jonkinlaista tasankoa tässä. Ja nyt itse asiassa vähän voidaan nähdä tuosta edessä olevasta maastostakin, että se hieman niin kuin tasottuu ja tuonne karttapalan suuntaan nyt laskee. Ja nyt mä rupesin tähyilemään sinne ja katsoin, että näenkö mä siellä jotain rastia, mutta mä oon sen verran kaukana siitä kuopasta, että en mä sitä kyllä pystynyt näkemään. Ja tämä rinteen muoto, mä katsoin koko ajan kompassia ja pystyin niin kuin päättelemään siitä sen, että mä en nyt ainakaan ole ihan vielä siinä rastipisteen kohdalla, koska tämä rinne meni niin kuin suoraan mun kulkusuuntaan nähden tuonne eteenpäin, että tuossa rastin kohdalla se menee vähän niin kuin poikittain siihen kulkusuuntaan nähden. Ja nyt mä hieman tähyilin tässä eteenpäin, että miten tämä rinne tässä käyttäytyy. Ja nyt tuossa tulee tuommoinen pieni rinteen pohjukka tässä. Kohta nähdään, kun mä katson tuonne oikeallekin myös. Tämä oli havaittavissa, ja nyt sitten luin karttaa vielä tarkemmin, että missä kohtaa se tarkalleen se pieni notkelma on, missä rastilippu on. Ja päätin, että nyt mennään toi yksi kumpare tuosta, tai toi käyrä ylös ja tähyillään, että kyllä sen pitäisi tässä ihan lähellä olla, että nyt vaan seurataan ehkä tätä rinteen muotoa, ja nyt taisin saada pilkahduksen siitä rastilippusta näkyville tuolla. Ei se mitenkään hyvin näkynyt kyllä toi lippu, eli aika hyvällä mielellä kyllä, kun löysin suoraan tähän ensimmäiselle rastille. Ihan hyvä suoritus seitsemäntenä tässä vaiheessa. Taashan meitä oli aika monen joukko, jotka tuonne maastoon tänään meni. Keskimäärin semmoinen 160 lähtiä ollut tässä C-plus-sarjassa, eli tosi kiva määrä osallistujia.
Sitten onkin vuorossa erittäin lyhyt rastiväli. Vähän tuommoinen tietyllä tavalla epämiellyttävä alarinteinen suunta, minne tästä lähdetään menemään. Ja siellä tuommoinen pienen näköinen jyrkänne. Mielessäni jo aistin, että tässä on hyvät pummin mahdollisuudet. Ja näin ollen aika varmasti kattelin tuota kompassia koko ajan, että riittävästi meidän sitten alaspäin, mutta ei liikaa. Näissä on välillä saattaa käydä niin, että jos lähtee liian innokkaasti tuonne tässä tapauksessa vasemmalle, niin sitten voi pudotella liikaakin sitä korkeusasemaa. Ja nyt mä ajattelin, että tähyilin vähän tässä sitä rinteen muotoa ja nyt näytti siltä, että tuolla edessäpäin voisi olla vähän semmoista rinnettä, mistä voisi jyrkännekin löytyä ja sieltähän se sitten löytyi. Mulla tuli tämmöinen pieni kaaros tuossa rastiympyrässä, johtui ehkä lähinnä siitä, että siinä oli maaston muodot veti silleen paremmin, että kannatti mennä vähän sivuttaissuunnassa. Tässä vaiheessa ollaankin siis viidentenä, eli aika kiva tilanne, ottaen huomioon, että vauhti on edelleen hyvin rauhallista. Polvivaiva on kyllä edelleen semmoinen, mä teen tätä äänitystä nyt useamman päivää ton viimeisen kilpailun jälkeen. Mä tein niin monta videoa tuossa rastiviikon aikana, että tuli ehkä pieni videoähkykin tuossa itselle ja mä ajattelin, että panttasin vähän tätä viimeisemmän videon äänitystä. Olin tehnyt kyllä editoinnin valmiiksi, mutta nyt on tiistai ja todennäköisimmin laitan tämän julkaisuun vasta sitten tämän viikon lopulla. Eli jos te tätä katsotte, niin voi olla hyvinkin sunnuntaipäivä, jolloin tätä videoa sitten pääsee katsomaan. Ja silloin onkin jo vähän reilu viikko siitä Lapland O-Weekista mennyt. Mulla on tosiaan nyt semmoinen tilanne, että mä oon tuota polvea tuossa edelleen vähän seurannut ja olisi toiveissa, että saisin sen kuntoon tässä nyt viikon aikana silleen, että voisi niihin veteraanikilpailuihin osallistua, kun siellä ne, jotka lajia harrastaa, niin tietää, että ensi viikolla tai oikeastaan jo tämän viikon lopulla alkaa noi veteraanien MM-kilpailut ja tällä kertaa Suomi järjestää ne. Itse mä osallistun vaan niihin maastomatkan kilpailuihin ja ne alkaa vasta ensi viikon keskiviikkona, eli siihen on nyt tästä äänityshetkestä semmoinen viikon verran ja ajattelin, että menen vielä huomenna nyt sitten näyttämään tuota polvea lääkärillekin, kun onhan tässä jo mennyt varmaan kuusi viikkoa ilman, että se on nyt kokonaan parantunut ja en mä sitä oikeastaan missään ole käynyt näyttämässä, mutta ajattelin, että eikö se ole silleen aina, että kun mennään näyttämään jonnekin lääkärille jotain vaivaa, niin silloin se parantuu viimeistään. Toivotaan näin käyvän sitten huomennakin. Mutta tässä nyt lähden kohti kolmosrastia ja vauhti on tämmöistä rauhallista taaperusta. Erittäin vaativan näköinen rastivälinä, koska siellä on rastipiste on tuonne pieni avokallio, laikku tuolla rinteessä. Ja mä yritin noita muurahaispesiä tässä havainnoida. Mä en noita kahta muurahaispesää, jotka on nyt mun vasemmalla ja oikealla puolella tuossa kartalla, niin oikeastaan nähnyt. Ja mä yritin lukea tätä rinnemuotoa. Mä huomasin kyllä sen, että varsinkin tälle rauhallisesti kun menee, niin nyt mä kiinnitin huomioon siihen, että yritin oikeasti lukea niitä kohteita tuolta sivuilta. Ehkä normaalia enemmänkin, että se oli mulle ehkä semmoinen pieni asia, mitä mä lähdin niin kuin soveltamaan. Tuli ehkä ennen kaikkea tuosta Artun videosta, kun Arttu silloin kuvasi ensimmäisenä päivänä omaa juoksuaan. Ja mä pidän sitä kyllä ihan tärkeänä asiana, että pyrkii tekemään tosi aktiivista havainnointia. Ja siinä voi itse kukin varmasti parantaa. No, mä tässä aloin olla vähän selleen, että nyt voisi kohta tulla se muurahaispesä, minkä pitää tulla ennen sitä rastia. Ja nyt itse asiassa kohta mä näytänkin kädellä. Mä asun ihan sen muurahaispesän kohdalle. Se on tuossa vasemmalla, nyt näkyy karttan takana. Itse asiassa näytän kädellä tuossa. Tuollahan sellainen möllöttää. Ja vähän ykertelin itsekseni siinä, että olipas aikamoinen tarkkuus tässä tällä rastivälillä, että tuli niin hyvin tuohon muurahaispesälle. Ja tuolla edessäpäin itse asiassa näkyy toi ainut kallioläntti, mikä tässä koko rinteessä oikeastaan on piirretty karttaankaan. Ja nyt mä näin itse asiassa jo rasti vilkahti siellä, tai pilkahteli kivasti koivunoksien takana. Kyllä mä sanon, että onhan toi aika mukava tunne tuommoinen, kun rasti tulee suoraan syliin sieltä ja juuri siitä linjasta, missä pitäisi ollakin. Ja
Erittäin hyvä tilanne. Tosi hallittu suoritus tässä vaiheessa kyllä. Ja no, tässä huomasin, että tähän on tullut aikamoinen ura. Tämä rasti on nähtävästi ollut kolmantena päivänä käytössä, koska eihän tässä nyt aamun aikana vielä ollut muita juurikaan tänne ehtinyt juoksemaan. Ja päätin nyt lähteä seurailemaan vähän sitä vanhaa uraa. Se jotenkin kutsui mua puoleensa ja tuli ehkä vähän turhaan noustua yksi tai kaksi käyrä. Nyt mä tajusin, että on se vaan pakko lähettää tuota rinnettä myöten menemään, koska mun ei itse asiassa tarvitse tällä välillä nousta yhtään käyrää. Käytännössä mun pitäisi mennä vaan rinnettä pitkin ja pudotella sitten sopiva määrä käyriä alaspäin, niin tulisi toi rasti vastaan, mikä on toi pieni kuoppa tuolla jonkinlaisen pitkulaisen notkelman muodon alapuolella. Tässä on taas tämmöinen poikittainen kohde, niin kuin mä usein tuppaan sanomaan näillä videoilla, että aina jos semmoisen sieltä pystyy poimimaan, niin ne on aika kivoja semmoisia rastivälin jakajia, ja tässä se oli taas se polku. Toki tässä piti olla aika tarkkana, että pystyy arvioimaan, että missä kohtaa sitä onkaan. Tosta ei ole meinaa mikään ihan hirveän helppo sanoa, ja mäkin lähinnä tota kattelin, että mikä se polun jyrkkyys tässä kohtaa on, että onko se vähän tasaisemmalla alueella vai jyrkemmällä alueella, ja mä näin, että oltiin aika jyrkällä kohdalla, niin mä tiesin, että mä todennäköisesti olen hieman tässä rastiväliviivan vasemmalla puolella tässä vaiheessa, ottaen huomioon sen, että mä lähdin vähän turhaan kapuamaan myös siitä rastilta sen yhden kaksi käyrää ylöspäin. No, nyt sitten mä olin oikeastaan lukenut tästä lähinnä sen, että mä erityisesti haluaisin nähdä sitten ton notkelman, mikä sitten johtaa mut tuohon varsinaiselle rastille. Ja nyt itse asiassa, kun mä menen tässä eteenpäin, niin kohta nähdään. Mä muistaakseni pysähdyn tässä ja tuolla edes näkyy tommonen pieni kumpare. Se näkyy suurin piirtein tossa nyt suoraan edessäpäin. Nyt mä vähän luen karttaa tarkemmin ja käänsin liikesuuntaa. Eli pystyy lukemaan ton pienen tasangon, jossa oli tommonen apukäyrä kumpare. Mä olin hieman tuossa rastivälivion vasemmalla puolella ja näin ollen nyt kun mä tein ton pienen kaarroksen, niin mä tiesin, että mä väistämättä tuun siihen tota notkelmamuotoon, mikä sitten tietyllä tavalla pitäisi olla niin kuin itsestään selvä rastille tulo. Ja tuossahan me nähdään nyt se notkelmamuoto. Tuolta oikealta se pohjukka tulee ja tuossa vasemmalla, tai oikeastaan suoraan edessäpäin, niin on tuo notkelman pohja. Ja nyt sitten pitää vaan pystyä hahmottamaan, että miten nämä käyrät tässä oikein menee tämän notkelman päädyssä. Ja missä kohtaa se mun oma rastikukkula sitten oikeastaan onkaan. Ja se on, tai siis rastikuoppa, ja se onkin tuossa ihan suoraan edessäpäin. Mä hieman teen huonon mikroreitin valinnan, kiersin noita kivikasoja vähän huonolta puolelta, ja siinä voi sanoa, että muutama sekunti tuli käveltyä ylimääräistä, ehkä kolme, eli ei paljon mitään. Mutta tässä vaiheessa tilanne tosi hyvä, kokonaistilanne neljäntenä, pari minuuttia perässä, mutta enhän mä juuri juoksuaskelia tässä ole ottanutkaan. Tämä on tämmöistä kävelyn ja muutamien hölkkäaskelien tietynlaista yhdistelmää, että aina kun tulee semmoinen sopiva kohta, missä pystyy vähän muutamalla varovaisella askelella menemään, niin niitä tuli otettua. Ja nyt sitten lähdin taapertamaan tota lyhyttä väliä, eli tuommoista kumparetta tavoittelemaan. Tässä oli jälleen kerran tämmöinen ohjaava muoto, eli tuon kumparerastin oikealle puolelle meni tuommoinen notkelma. Mä olisin voinut nousta sitäkin, mutta se näytti vähän peitteisemmältä, jonka takia mä lähdin täältä kapuamaan sitä mäkimuotoa ylöspäin oikeastaan täältä sen notkelman vasemmalta puolelta. Tiesin, että jos mä menen vaan mäen päälle, niin sitten mä tuun väistämättä siihen raastille, ja sieltähän se tuli mukavasti vastaan. Sitten onkin vuorossa, tälle radalle tulee ehkä semmoinen ainoa selkeä virheen paikka, tai no, en mä nyt tiedä, onko se virhe lopulta. Aikaa kyllä kului, mutta tässä oli ehkä monta tekijää, mitkä vaikutti siihen. Mulla oli aika varovainen meno, kun mä lähdin tuonne alarintettä kohti, ja sitten vielä ehkä hieman huono lähestyminen siinä ihan rastiympyrän seutuvilla. Katsotaan, mitä voidaan oppia tästä nyt sitten. Jos me katsotaan yleensä tätä rastiväliä itsessään, niin onhan tuosta vähän hankala lukea noita käyriä. Siinä on tuommoista aika lailla
tasaisen jyrkkää toi rinne alaspäin. Pieniä apukäyriä laitettu muutamiin kohtiin, jotain tommosia pieniä nenämuodostelmia hahmoteltu. Ehkä niitä voi yrittää siitä havainnoida. Tää keltainen läntti, missä mä ehkä tässä olin, en mä sitä kyllä lukenut tässä vaiheessa. Näyttää aika samankaltaiselta toi keltainen tai tämmönen puoliavoin alue tässä suoraan tonne eteenpäinkin näyttää, että jatkuisi vaan tommonen avoin, ainakin osittain. No, mulla oli kompassisuunta siinä tietysti perinteiseen tapaan ja sillä lähdin tässä niinku köpöttelemään ja yritin vähän katsoa vaan, että olisi semmoisia paikkoja, että pystyisi menemään tätä kivaa varvikkoa pitkin. Kulukelpoisuus oli tosi hyvä tässä kohtaa tätä rinnettä ja se kivisyyskään ei oikeastaan tässä sillä tavalla tullut esille. Mä ajattelin, että näenkö mä nyt tota notkelman muotoa tuossa vähän niin kuin vasemmalla puolella ja mähän itse asiassa oon tällä hetkellä. Joku kevyt apukäyrä notkelma tuossa ehkä oli. Nyt mä nousin pois siitä vähän niin kuin oikealle puolelle ja mä tähyilin, että näenkö mä noit muurahaispesiä jossain ja sit kävi niin, että mä katsoin, että hetkinen, tossahan on iso muurahaispesä, että vai niin, että onko mahdollista, että mä oon niin kuin tullut tähän oikealle puolelle kuitenkin niin paljon. Ja mä ajattelin, että mä tähyilen tonne oikealle. Ei näkynyt muurahaispesää siellä. Sitten mä ajattelin, että varmistaa vielä, että näkyykö tuossa vasemmalla. Että voiko mä olla mukaan ihan tuolla oikeanpuolimmaisessa muurahaispesässä, että näkyykö täällä vasemmalla myös toista muurahaispesää, koska ennen kuin mä jatkoin vauhdikkaasti, tai ei nyt niin vauhdikkaasti, mutta jatkoin matkaa alaspäin, niin mä halusin nähdä, ja mä en nähnyt muurahaispesiä lisää. Ja nyt itse asiassa, kun mä tosta tulin alaspäin, niin tossa oli hieman tuommoista kivikkoisempaa kohtaa, ja mä sain siitä semmoisen jonkinlaisen mielenrauhan siitä, että en mä nyt varmaan ainakaan tuolla oikealla puolella ole, että kyllä mä mieluummin tässä vasemman puolella tai lähellä viivaa on. Ja näin ollen lähdin sitten etenemään ja tuossa näytin kädelläkin, että kyllä se rasti pitäisi tuossa aika lailla pian tulla vastaan, että mullahan oli korkeusasema ihan tosi hyvä tuossa, kun mä ton muurahaispesänkin näin, joka ei ollut kartassa. Ja nyt sitten mä tähyilen jälleen kerran, yritin aika tehokkaasti pyörittää päätä tuossa rinteen suunnalla. Koko ajan katsoa, että en menisi sen pienen notkelman ohi. En nähnyt tuota muurahaispesää, mikä jää tuohon vasemmalle puolelle. Nyt mä ajattelin, että mä oon aika lailla siinä rastin korkeudessa. Ja niin kuin mä oon just siinä kohtaa, missä rastin pitäisi olla. Ja nyt mä ajattelin, että onko se tossa se noiden puitten takana se rasti. Mutta mähän oonkin just rastiympyrän reunalla tässä. Ja kohta mä aloin vähän niin kuin epäilee, että nyt näyttäisi jotenkin siltä, että mä oon tulossa liian alas jo. Ja pikkasen ehkä tuossa suunta kääntyi, eli tehtiin se tapion klassinen, eli ihan rastiympyrän tuntumalla pikkasen menettää suuntakontrollia. Ja nyt itse asiassa tuonne eteenpäin, kun mä katson tuonne alas, niin mä näin ton vastarinteen, eli siellä oli tuommoinen jonkinlainen mäkialue. Ja nyt mä huomaan, että tässä on tämmöisiä kiviäkin, että olisiko tää nyt sitten tätä kivikkoa, eli se rasti on varmaan sitten tuossa yksi käyrä, kaksi käyrää ylöspäin, ja ei muuta kuin lähdetään taapertamaan sitä parin käyrän nousua tässä ylöspäin ja katsotaan, että kyllä se rastin pitäisi tulla tästä vastaan. Että mä oon kyllä mielestäni hyvin lähellä tässä, että olin vähän ihmeissäni, että en ollut vielä nähnyt sitä. Luotin kyllä oikeastaan siihen, että tuolta ylhäältä tullessa mä olisin voinut nähdä sen ja no tässähän se onkin sitten. Eli se oli siellä sen verran hyvin notkelman painaumassa, että en vaan sitä sitten huomannut tuolta ylhäältä käsin, ja siinähän tuli nyt käytyä niin, että tuli selvästi takkiin sitten tuolla rastivälillä. Kokonaissijoituksen osalta muutokset ei ollut sillä tavalla merkityksellisiä, mutta ero kärkeen tietysti kasvoi siinä, että sen verran huono rastiväli, aika varmaan pari minuuttia semmoista pientä hidasta taaperusta tuossa rastiympyrän lähellä. Sitten onkin vuorossa aika tämmöinen miellyttävä rinneväli. Ja nyt jos me katsotaan jälleen kerran, että onko toi rastipiste korkeammalla, kun me lähdetään tuolta aikaisemmalta rastilta, niin siinähän pitää nousta noin kolmisen käyrää. Eli mä aika nopeasti nousin tuosta rastin jälkeen sitten ylöspäin ja sitten päätin, että nyt ei muuta kuin vaan tavoitellaan tuota
mäkimuodon reunaa, joka sitten tietyllä tavalla ohjaa siihen tietynlaiseen muotoon, joka sitten johdattelee mut sinne raastille jälleen kerran. Eli mä yksinkertaistin tässä sen, että vaihtoehto olisi ollut mennä tuonne rastiväliviivan oikean puolen notkelmaan ja mennä sitä notkelmaa pitkin, tai sitten kavuta tähän tietynlaisen harjanemaisen pitkulaisen mäkimuodon päälle ja tätä pitkin sitten lähestyä rastia. Ja tässä oli aika hyvä näkyväisyys. Mä näin ton, taisi muistaakseni tuo muurahaispesäkin tuossa kohta tulla vastaan. Katsotaan, tuliko se tuosta kohtapuoliin näkyville. Onko se tuossa puun takana vai missä se oli jo? Kyllä. Siinä se taisi olla. Sekin oli aika siellä niinku piilossa. Sain siihen tuntumaan ja katsoin vaan, että nyt kohta se rasti täältä tulee. Ja en oikeastaan tarkemmin edes lukenut, että miten nämä tarkat käyrämuodot tässä menee. Mä vähän pyöritin päätä ja katsoin, että kyllä sen pitäisi tulla ja tuolla edessähän se näkyykin. Se oli vähän ehkä yllättävän pitkällä. Mä vähän jopa pikkasen yllätyin siinä, että näinkin kaukana se oli, mutta karttaa kun katsoo tässä tälleen studiossa, niin sehän on kyllä ihan selkeä juttu. Sitten on kanssa varsin lyhyt rastiväli. Mennään käytännössä kohti suoraan rinnettä alaspäin ja siellä olisi sitten tommonen notkelmamuoto, jossa on sitten pieni laakea kuoppa. Ja tämä on mun mielestä niin kuin klassikko välinä siinä, että kannattaa katsoa aika lailla suoraan vaan se kompassisuunta, että onnistuu säilyttämään sen oman kulkusuunnan riittävän tasaisena, niin tuosta ei oikeastaan voi mennä ohi, koska siellä tulee sitten se jonkinlainen mäkimuoto vielä sen takana. Että nyt mä katson tässä jo, mä näin tuolla sen vastarinteen vähän niin kuin tuolla edempänä ja siellähän se rastikin oli vähän taas koivunoksien takana. Varsin selkeä rastiväline ja sitten onkin taas tämmöinen ihan rinteen suuntainen väli. Ja jos me taas katsotaan, että pitääkö nousta vai laskea, niin hyvin, hyvin pitkälti pysytään tasossa. Eli käytännössä mennään tuota rinnettä pitkin ja havainnoidaan tuota vasemmalla puolella olevaa syvempää kuoppamuodostelmaa. Ja yritetään löytää vaan semmoinen hyvä kulkuura tässä rinteessä. Sen pitäisi olla meille semmoinen tietynlainen rastireitti, joka johtaa suoraan sinne rastille. Nyt me ollaan tässä notkelmassa, joka johtaa mua tätä. Tuo rinne nousee tuonne oikealle ylös. Nyt mä vaan tähyilin, että mistä kohtaa tätä rinnettä pitkin mä sitten tuun etenemään. Ja mä en ole ihan varma, onko tuo GPS tismalleen oikeassa kohdassa. Mä ehkä kuitenkin pudotin pikkasen tuossa ehkä yhden käyrän ylimääräistä. Saattoi olla myös se, että mä havainnoin, että tässä oli pikkasen parempi kulkukelpoisuus täällä pikkasen alempana. Noita kaatuneita puita oli kuitenkin paikkapaikoin tässä maastossa aika runsaasti. Ennen kaikkea vielä tuolla loppupuolella rataa. Siellä niitä oli oikein tosikin paljon. Mutta oli helppo. Nyt kun mä näin edessä, että tonne se vaan kapenee toi tietynlaisen isomman supan reuna, niin nyt mä vaan nousin täältä ylöspäin ja katsoin, että mun pitää nousta tuohon korkeampaan kohtaan ja sen jälkeen sitten pitäisi olla siinä semmoinen jonkinlainen apukäyrä, notkelma, missä se rastipiste sijaitsee. Täältä oli aika mukava kavuta ylöspäin ja kyllä mulla oli aika hyvä fiilis tässä näin viimeisenä päivänä. Mä jopa mietin tässä sitä, että tuleeko lähdettyä ollenkaan ton polven takia, että pelkäsin, että se jotenkin ärtyisi lisää, mutta olin tyytyväinen, että lähdin. Kyllä tämä oli tämmöinen lyhyt suunnistus, vaikka tämmöisellä vähän rauhallisemmalla tahdilla, niin olihan se semmoinen kaikin puolin mahtava juttu, että jokaisena päivänä pääsin maastoon ja ennen kaikkea se, että pystyy vielä kiertämään nuo radatkin läpi, että se oli ihan hyvä valinta, että mä otin sen C-plus-radan. Siellä oli niin kuin riittävän lyhkäisiä ne radat tämmöiselle polvikuntouttajalle ja myöskin sitten se pisimmän päivän ratakin oli ihan kohtuullinen, vaikka siellä nyt menikin aika runsaasti sitten loppujen lopulta. Nyt ollaankin sitten ihan niin kuin rinnevälien aatelissa, eli täällä on tosiaan vaativan näköinen rinneväli meillä tässä. Tuommoinen pyöreä rinne voi helposti johtaa niin monenlaisiin virheisiin. Mulla oli oikeastaan semmoinen, että mä lähdin vaan nyt seuraamaan. Mä olin aika hyvin siinä tasossa jo,
missä mun pitääkin olla. Ja yritin vaan katsella, että missä kohtaa on semmoisia hyväkulkuisia alueita tässä varsin niin kuin tasapiirteisessä kohdassa rinnettä. Ja ehkä jälkeenpäin olisi voinut kritisoida sitä, että mä yllättävän vasemmalla tässä ehkä oon. No, siihen ehkä vaikutti se, että tässä oli aika tämmöisiä hyviä alueita, missä pystyi menemään, niin se ei sitten lopulta ollut niin paha. Jälleen kerranhan sieltä tulee tuommoinen polku vastaan, ja siitä pitäisi saada aika hyvä tietämys, missä ollaan. Ja mä itse asiassa tuun pyörittämään päätä nyt tässä seuraavan 50 metrin aikana aika paljon. Mä yritän nähdä sitä kiveä. Mutta mä en nähnyt sitä tuolla maastossa mielestäni. Se kivi, mikä pitäisi olla tuolla oikealla puolella, jossain rinteessä. Enkä mä nyt mielestäni ehkä näe tässä videollakaan sitä. Mä näin ehkä jonkun kallion kulman siellä, mutta mä en kyllä mielestäni saanut sitä kivestä havaintoa tuossa. Ja se oli ehkä sellainen, että mä olisin halunnut vaan niin korkeusaseman varmistaa siitä. Sehän on ollut aika hyvä olla siinä sillä korkeudella, missä se kivi on. Ja no nyt mä näen edessä, että tuossa on tuommoista aika jyrkkäpiirteistä notkelmaa edessä. Ja samalla mä huomaan, että siellä menee se polku. Ja näin ollen mä sitten pystyin siitä katsomaan, että mennään tästä notkelman ehkä yläosasta ja pujahdetaan sitten tähän seuraavaan kohtaan rinnettä. Ja mitä tuolta kannattaa lukea ennen rastiväliä tai ennen rastipistettä, niin siinähän on tuommoinen isompi jyrkänne ennen tuota rastiympyrää. Ja mä ajattelin, että se on varmaan aika helppo nähdä. Nyt mä teen ehkä semmoisen suunnistusteknisesti huonon mikroreitin valinnan. Mä mielessäni ajattelin, että ehkä mä en mene tuolta jyrkänteen alapuolelta, koska siellä voi olla aika kivikkoista. Ja mä ajattelin, että mä niin kuin punnerran tuosta jyrkänteen kohdalta vaan ton harmaan kallioalueen poikki, ja sitten mä näen varmaan sen rastin siellä. Mutta jälkiviisana mun olisi kannattanut nyt, kun mä näen sen jyrkänteen kohta tuossa edessä, niin kuitenkin mennä sieltä alakautta. Rastipiste sijaitsee siellä käytännössä jyrkänteen alapuolisella alueella joka tapauksessa, ja tuli ehkä vähän turhaan tehtyä tämmöistä parkour-harjoitetta tuossa jyrkänteen tuntumassa, kun lähden nyt hivuttautumaan siitä ylöspäin. Tuossa on toi jyrkänne jää tuohon karttapalan taakse, ja tässä on vaikea havaita, mutta se oli aika jyrkkä piirteinen kohta. Nämä jyrkänteethän ei ollut tässä maastossa mitään semmoisia eteläsuomalaisia selkeitä isoja jyrkänteitä, jotka on ihan ylipääsemättömiä, että ne oli aika tommosia kesyjä mun mielestä. Mutta sitten taas tämä kivikko, mikä näihin liittyy, näihin kallioalueisiin, niin tämä oli yllättävän tämmöistä teräväpiirteistä. Ja mä otin tämän tosi varovasti, koska mä ajattelin, että ei vitti nyt kompuroida tässä vaiheessa ja saada jotain kalliokulmasta tullutta haavaa sitten johonkin kämmeneen tai muuta vastaavaa. Menin aika rauhassa ja samalla mä silmäkulmalla tarkkailin tuonne vasemmalle alas. Ja mä itse asiassa näin, muistaakseni, suurin piirtein tässä kohtaa sen rastikiven. Tässä oli vain niin huonokulkuinen kohta, että mä joudun menemään tänne vähän, niin kuin, vähän turhan pitkällekin tässä omassa tasossa. Et sen takia mun olisi kannattanut olla tuolla alempana. Ja nyt mä tuun ihan suoraviivaisesti kohti sitä rastia, kun se rasti onneksi näkyy tuolta ylempää jo, mutta ei ollut mikään kauhean miellyttävä kohta toi kivikko. Ja sieltä nyt mennään hakemaan sitten toi leima Emit-korttiin ja lähdetään kohti toiseksi viimeistä rastia. Noin. 10:11. Jos mä sanoin, että äsken oli tommonen rinnevälin, oikein niin kuin rinnevälien aatelija, niin tääkin on kyllä oikein tämmönen klassinen rinneväli. Vaihtoehtoja käytännössä on kaksi. Toinen on se, että yksinkertaistaa ja juoksee viistään polun ja tuon tien risteystä, missä on tuo muurahaispesäkin. Ja sieltä sitten puikkaa vähän matkaa ehkä kärrypolkua ja sieltä sitten rinnettä rastille. Tai sitten jos on oikeasti haluaa mennä rinnettä myöten, niin pyrkii säilyttämään tuon korkeusaseman tai pikkuhiljaa hivuttaa kulkusuuntaa alaspäin ja pyrkii havaitsemaan, että missä kohtaa menee tuon polun yli. Ja sieltä sitten lähestymään tuota rastia. Ehdottomasti turvallisempi vaihtoehto on tuo vasen reitti. Silloin saat tuntemuksen siitä, että missä kohtaa on.
tuosta polun mutkastakin varmaan saa vielä kiinni. Siitä on itse asiassa mennyt matkalla lähtöönkin, niin se on ihan tuttu paikka. Ja mun kannalta nyt, kun mulla oli vauhti oli niin kuin olematonta, niin mä ajattelin, että nyt otetaan koko rahan edestä sitten niin kuin suunnitushaasteita ja mennään suoralla reitinvalinnalla. Että kyllä tämä on tehtävissä oleva juttu, jos vaan onnistuu malttamaan mielensä ja lukemaan karttaa. No, kohta nähdään, kuinka siinä sitten käykään. Mutta tätä nyt sitten menen eteenpäin tätä rinnettä. Mä oon pikkasen pudotellut tuota omaa korkeusasemaa tuossa rinteessä. Aika paljon on kaatuneita puita ja niitä on vielä lisää tuossa polun ylityksen jälkeen. Toi itse asiassa se polku, mitä pitkin kavuttiin sitten tuonne lähtöpaikallekin. Varsinainen alkulämmittelypolku. Siinä oli meidän aina otsa ihan hiessä siinä vaiheessa, kun pääsin sinne lähtöön. Ja nyt mä katoinkin, että siellähän menee muitakin tyyppejä. No, nämä oli just näitä, jotka menee sitten lähtöön, eli pääsivät siinä huomaamaan, että täältäkö sitten se heidänkin reittinsä kulkee suorituksen aikana. Noin, tuosta nyt mentiin polun yli ja tässä vähän tähyilin maisemaa ja kartasta, että missä kohtaa mä suurin piirtein oon. Katsoin tuonne eteenpäin, että mistä kohtaa noita kaatuneita puita kannattaisi yrittää väistellä. Semmoinen kyllä vaikuttaa aina siihen suoritukseenkin jonkin verran, kun joutuu hieman kiertelemään ja kaartelemaan. Sen takia niitä on ehkä hyvä katsoa vähän tuonne 50 metrin päähän eteen, että pystyykö vähän niin pehmentämään niitä omia kulkulinjauksia ja sitä kautta sitten saamaan semmoista tehokkuutta. Ja huonommassa tapauksessa se voi johtaa siihen, että jos sitten joutuu kamppailemaan tuommoisten puiden ylitysten kanssa paljon, niin ne voi myös sitten kääntää sitä omaa liikesuuntaa. Että vähän se suunnistaminen kärsii, tai ainakin voi olla, että joku vaihe siitä suunnistamista, kompassin kattominen vaikka unohtuu, kun keskittyy vaan siihen, että pysyy pystyssä tai katsoo, ettei kompuroi niihin puihin. No, mulla nyt tämä rastiväli eteenpäin tässä, ja tuntui siltä, että kohta aletaan olla niin kuin ihan oikeassa korkeusasemassa tässä. Aika paljon taas käytin sitä päänpyöritystekniikkaa. Mä ajattelin, että kun tuo rasti on tuommoinen jälleen kerran aika olemattoman näköinen apukäyrä notkelma, niin nyt täytyy vaan sitten koko ajan katsoa tuonne vasemmalle ja oikealle, että mä menis sitten ohi siitä paikasta, kun se lähestyy se rastiympyrän seutuva. Että tässä vaiheessa mä vielä tiesin, että en mä ihan vieressä ole, että tästä on vielä jonkin matkaa sinne rastille. Nyt nähdään, on näitä kaatuneita puitaan aika paljon ja sinne meni toinenkin suunnistaja tuolla vähän ylärinteen puolella. Katselin, että onkohan mahdollisesti menossa samaan suuntaan. Ainakin näytti siihen suuntaan, oliko siellä levykompassi kädessä. Vähän samaan suuntaan se kulkusuna suunta meni ja olisiko se ollut jossain näissä main, kun hän sitten kysyi multa, että sano vaan sen koodin, mikä tuossa, mä en nyt muista mikä toi 11 rastin koodi oli, mutta taisi tässä sitten kysyä, että ootko menossa tällaiselle rastille, ja sitten mä totesinkin, että kyllä se mun mielestä tässä ihan kohtaan edessä, että eiköhän se sieltä vastaan tuu, kun tästä vaan jatketaan matkaa, ja tuossa tähyilin tuonne ylöspäinkin, katoin, että siellä ei ainakaan näy tuommoisia käyrämuotoja, että se rasti siellä olisi. Tosi kohta mä näin muistaakseni ylhäällä, mä katsoin, että onko siellä rasti leimasin kuin kiils sillä tavalla, mutta se olikin semmoinen katkenut ohkaisempi puu, harmaantunut puu, ja mä ajattelin, että onko se, kun joskus noista rasteista ei näkynyt lippua, näkyy vaan se leimasin yksikkö, niin tuli vähän tähyiltyä sinne varmuuden varalta, että en vaan mene ohi, mutta niin tässäkin taas tällä kertaa kävi, että olin juuri sopivalla korkeusasemalla ja se rasti tuli ihan suoraan vastaan. Olin tosi tyytyväinen tässä tokavikalla rastilla, että se oli se viimeinen suunnistusrasti tässä tällä rastiviikolla ja se meni just tosi hyvin. Vauhti oli mitä oli, mutta ennen kaikkea tuli onnistuminen siinä suunnistuksessa ja se oli kyllä mun mielestä ihan kirsikka kakun päälle tässä tapahtumassa ja kaiken kaikkiaan niin olin tosi
tosi tyytyväinen siihen, että niin kuin tuli todettua moneen kertaan tuossa, että pääsi suunnistamaan täällä. Säät oli koko ajan tosi hyvät, ehkä pikkasen turhan kuumat itselleni, mutta mieluummin näin päin kuin kaatosadetta, että meilläkin oli kuitenkin näihin kolmeen kilpailuun, käppäiltiin tuolta majapaikasta, niin oli se sateessa ollut vähän semmoista kurjaa hommaa, että nythän se oli oikein tosi kiva juttu. Täältä näin nyt vaan pudoteltiin tähän tielle ja tietä myöten sitten siihen viimeiselle rastille, joka oli itse asiassa sama viimeinen rasti, mikä silloin kolmantena päivänäkin oli. Eli nyt se, ja tää oli itse asiassa, kun matkalla lähtöönkin tuli katsottua, niin oli ihan tutut maisemat tässä. Katsotaan sitten tuossa rastin jälkeen, että miltä ne tulokset näytti ja mikä se kokonaistilannekin sitten tässä viiden päivän jälkeen oikein olikaan. Petri Annila paino menemään siellä, kyllä oli selvästi fyysisesti kaikista kovin tässä sarjassa ja koko viikon osaltakin, niin hoiti homman hienosti ja muutenkin niin oli kyllä ihan kivasti tuota vaihtelua tuossa porukassa, ketkä tuolla sitten niin kuin eri päivinä onnistuja. Mutta tosiaan Petri Annila vei kokonaiskilpailun ja Tuija Kuusela oli hienosti siinä niin kuin haastamassa monena päivänä ja sen jälkeen erot vähän kasvaa ja itsekin pääsin peräti seitsemänneksi kokonaistilanteessa, mikä oli aika hauska tällaisena niin kuin polvipuolena. Annetaan vielä isot kiitokset järjestäjälle mainiosta tapahtumasta ja teille kaikille näistä videoiden katseluista. Nyt katsotaan, että saanko mä polven kuntoon ja pääsen tuonne veteraanikisoihin sitten viivalle. Kiitokset ja palataan taas. Moi moi!